Nyt mä oon tässä eduskunnan paternoster hississä, joka päällä ollessaan menee ylös, alas, ylös, alas, ylös, alas. Multa on usein kysytty, että mitä tapahtuu, jos siellä viidennessä kerroksessa, jossa pitää hypätä pois, ei hyppääkään pois, vaan jatkaa ylöspäin. Mä oon vastannut, että kerran mä näin, kun jonkun kansanedustajan kaksi vierasta ei osannut hypätä siinä pois, vaan jatkoivat ylöspäin. Sen jälkeen mä en ole heitä nähnyt, eikä kukaan muukaan. Moi. Puolaan lensi hyvin todennäköisesti ukrainalainen torjuntaohjus ja surmasi kaksi viatonta puolalaissiviiliä. Syy ei ole Ukrainan, syy on Venäjän, sillä ilman Venäjän rikollista hyökkäystä Ukrainaa kohtaan, ilman Venäjän ohjuksia Ukrainan ilmatila täynnä, ei tietystikään tarvittaisi torjuntaohjuksia eikä tietystikään syntyisi tällaisia oheisvahinkoja. Ainoa oikea johtopäätös tästä välikohtauksesta on se, että Ukrainan on saatava lisää modernia ilmatorjuntakalustoa, jolla torjua venäläisten raukkamaisia hyökkäyksiä Ukrainan energiatuotantoa vastaan, kun Venäjä, joka ei muuten näköjään sodassa pärjää, yrittää tuhota ukrainalaisilta sähkön saannin, veden saannin ja lämmön saannin, raukkamaista sodankäyntiä. Venäjällä on tutkittu tavallisten venäläisten suhtautumista Suomeen ja suomalaisiin. Suhtautuminen on edelleen myönteistä, joskin myönteisyys on vähentynyt. Se on sinänsä aivan ymmärrettävää, koska Suomi on liittymässä NATOon ja koska Venäjällä on hirvittävää propagandaa myös suomalaisia vastaan. Nimittäin aivan liian vähälle huomiolle on jäänyt uutinen, joka oli ainakin Ilta-Sanomissa marraskuun 12. päivä eli viikko sitten, jossa kerrottiin, miten Venäjän viranomaiset vandalisoivat suomalaista sankarihautaa Koivistossa eli luovutetulla Karjalan kannaksella. Siellä on 102 suomalaista sankarivainajaa haudattuna. Venäjän mediassa kerrotaan, että viranomaiset ovat kutsuneet näitä sotilaita osaksi suomalaista natsiarmeijaa. Kuunnelkaa, natsiarmeijaa. Ja tämä muistomerkki ja nämä haudat pyrkivät kuulemma levittämään natsi-ideologiaa. Ja täällä sanotaan vielä, että kyse on tosiaan natsiarmeijasta. Monihan näistä sankarivainajista on kaatunut talvisodassa, jolloin Neuvostoliitto itse oli liitossa aidosti natsi-Saksan Hitlerin kanssa Suomea vastaan. Tällaista propagandaa. Täällä kotimaassa on viime päivinä nähty aikamoista riitelyä hallituksen sisällä. Mistä on kyse? No kyse on siitä, että kun kepu on nyt ollut yli 3,5 vuotta tämän vasemmistohallituksen pönkä eli apupuolueena, niin nyt 4 kuukautta ennen vaaleja se on ruvennut pörhistelemään ja estänyt eräiden sille epämieluisten lakien etenemistä eduskuntaan. Samalla vasemmisto on estänyt eräiden kepulle mieluisten lakien menemistä eduskuntaan. Mutta miten tämä hallituksessa enemmistönä oleva vasemmisto suhtautuu tähän apupuolueeseen? Se nähtiin saamelaiskäräjälain yhteydessä. Keskusta ilmoitti, että se ei hyväksy tämän esityksen antamista, se vastustaa sitä. No mitä se tarkoitti? Se tarkoitti, että enemmistönä oleva vasemmisto, niin äänin 11-3 vastoin kepun tahtoa, päätti silti antaa tämän saamelaiskäräjälain muutoksen eduskuntaan. Tästä on seurannut hallituksen sisällä aikamoinen hulabaloo. Ja nyt se hulabalo uhkaa siirtyä eduskuntaan. Miten niin? No siten niin, että tällaisessa monipuoluehallituksessa
Hallituspuolueet eivät normaalisti tee yhteistyötä pelkästään hallituksessa, vaan myös eduskunnassa. Eli eduskunnassa yhteisvoimin vievät eteenpäin ja läpi hallituksen esityksiä. Nyt uhkaa käydä niin, että hallituspuolueet eivät enää eduskunnassa seisoisikaan yhdessä hallituksen esitysten takana. Tämä tietysti sopii oppositiolle, koska silloinhan me pääsemme aivan eri tavalla asioihin vaikuttamaan, mutta kyllä siitä aikamoinen hulabaloo täällä eduskunnassa tulee. Luulen, että hallituspuolueet vielä kokoavat rivinsä. Täällä on käsillä pari välikysymystä ollut viime päivinä. Sanotaan nyt suoraan, että ei kokoomus tosiasiassa enää pyri tämän hallituksen kaatamiseen, koska eihän siitä olisi mitään iloa, että eduskuntavaaleja esimerkiksi aikaistettaisiin parilla kuukaudella tai että tulisi hyvin pitkä toimitusministeristön, eli tällaisen vain juokseviin asioihin keskittyvän hallituksen tilanne, siis hallitus muuttuisi tällaiseksi hallitukseksi. No miksi sitten tehdään välikysymyksiä? Yksikään enemmistöhallitus ei ole kaatunut välikysymyksiin, eikä kaadu tämäkään. Kyseessä on se, että esimerkiksi tässä ennallistamisasetusasiassa ja tässä maatalouden vaikeassa kriisissä oppositio pyrkii tällä, voi sanoa rankalla välineellä, saamaan hallituksen toimimaan toivotulla tavalla. Moikka! Thank you.